Eli keväällä joo, kuulin tällaisesta ideasta ja mun mielestä siinä oli loistava konsepti ja nähnyt maailman vähän, että tällaiselle voisi olla tilausta ja tarvetta. Ja ehdottomasti sitten kun kysyttiin, että kiinnostaako ja lähteä mukaan, niin oli ehdottomasti, että totta kai. Ja mun mielestä loistava idea ja varmasti tulee menestyä hyvin kanssa maailmalla. Jonot on siinäkin mielestä tosiaan hyvä, että siinä on mukaan muitakin sporttityyppejä liittyy urheiluun, joten se on lähellä sydäntä. Ja niin kuin mä sanoin, niin on nähnyt maailmalla, että tällaiselle tosiaan voisi olla tilausta. Ja niin kuin mä sanoin, niin mä veikkaan, että tästä tulee kova juttu.